Willkommen. Welcome. Bienvenue. Bienvenuti. Dobro shalovi. Bienvenidos. Bienvenue. Bienvenuti. Dobro shalovi. Bienvenidos. Tere tulemast. Meillä on ilo ja kunnia saada tänne myös oppilaiden edustaja. Oletko hyvä ja kerrot nimesi? Olen Anita Puerto Lichtenberg. Ja voitko kertoa, kuinka vanha olet? Olen 10 vuotta. Ja kerrotko vielä, mitä koulua käyt ja millä luokalla olet? Olen 4. luokalla ja käyn pension koulua. Amanda, koska mä olen tuntenut sut monta vuotta, niin mä tiedän, että sä oot kauhean kiinnostunut kielistä. Voisitko kertoa, mitä kieliä sinä osaat puhua? Puhun äidinkielenäni espanjaa ja tanskaa. Olen itsestäni oppinut englantia ja ruotsia. Joo, sä olet tosiaan oppinut sitä englantiakin itse ennen kuin menit kouluun. Nythän sä oot opiskellut jo toista vuotta englantia. Mutta miten sä opit ihan itseksesi englantia ennen kuin menit kouluun? Kun olin pienempi, niin vanhempani eivät osanneet puhua niin hyvin suomea. Silloin kuulin heidän puhuvan puhelimesta englanniksi. Se on aika hyvä salakunnilla vanhempia, että sovet siitä oppii. Amanda, mä tiedän, että sä pidät kielten opiskelusta. Mikä sinun on kiva ja miksi sinun mielestäsi on hyödyllistä opiskella kieltä? Koska jos menee matkalle, niin ymmärtää, mitä ihmiset sanoo. Ja voi saada uusia ystäviä. Joo, uusien ystävien saaminen on aika tärkeä. Amanda, mä tiedän, että sä olet hyvin kiinnostunut kielistä, mutta sitten mä tiedän myös, että sä olet hyvin kiinnostunut musiikista. Ja musiikki ja kielet sopivat erittäin hyvin yhteen, ne tukevat toisiaan. Voisitko kertoa minulle, tai minähän sen kyllä tiedänkin jo, mutta muille, että mitä sinä opiskelet Turun seudun musiikkiopistossa? Opiskelen pianonsoissa. Joo. Sitten mä tiedän, että sä aiot esittää meille pikkusiskosi avustuksella yhden laulun. Oletko hyvä? Kerrotko sinä kaikille, mikä sinun nimesi on? Sofie. Kuinka vanha sinä olet? 6 vuotta. Ja mitä kieliä sinä puhut? Espanjaa, tanskaa ja englantia ja suomea. Mä tiedän, että sä olet eskarissa. Opetetaanko teidän eskarissa englantia? Ei. No miten sä oot sitten oppinut englantia? Leffoista. Eli television katseleminen kannattaa. Tässä tulee monta asiaa. Vanhempien vakoilu ja television katselu, niin ne on aika tärkeitä asioita. Nyt mä tiedän, että te olette esittää meille sellainen oikein kivan kappaleen. Ja tähän kappaleeseen on säästyksen tehnyt teidän isänne, Carlos Puerto. Meillä on erittäin suuri kunnia täällä Turussa saada Carlos. Carlos asui Turussa, koska hän on kansainvälisesti erittäin tunnettu muusikko. Hän on voittanut Grammy-palkinnon ja kiertänyt ympäri maailmaa. Guantanamera ja se on guantanamolainen, koska Guantanamo on kaupunki Kuubassa. Tämä laulu on minulle tärkeä, koska minun isoäitini on Guantanamera. Ja saa laulaa kertosäkeessä mukana. Un abrigo en su mano.
Että etäopetusta käytettäisiin. Kiitos, Anna.